All right, tervetuloa taas tänne Forestin hillittömän maailmaan. Tossa kivi. Mistä kivi tuohon? Joo, meillä on uusi base tää. Mitä hitto me puu on hävinnyt tän? What? Kuka se on käynyt hakkaamassa? What the fuck? No ei se mitään, meillä on tommonen nyt tommonen UFO. Lentävä UFO. Hei, mitä tää nyt tapahtunut? No ei se haittaa. Okei. Vedetään sitä vähän liskoa palasiksi. Älä lähe karkuun. Mulla on sulla tommonen kirvestä vähän perseeseen. Hanuri. Okei, pistetään keppi tohon. Eikö saa enempää kivitä? Ihan nihkeetä. Aika nihkeä juttu. Alright. Lähetäs tonne. Mites kaikki meni tohon? Ei meillä mitään. Joo, lähdetään tätä kautta tutkimaan vähän alueita. Otetaan tommonen kivi mukaan. Ei, mikä tossa on? Onko nää myrkyllisiä? Ei. Ihana. Ei ollut myrkyllisiä ne. Joo, mennään, kuulkaa vähän tutkia alueet. Ei, kun ne oli vaan tämmösiä penkkejä. Katsotaan, mitä hittoa siellä oli. Juu, tossa on lyölä. Minä haluisin täältä, kattokas. Ainakin tommosen diskon. Vähän näitä kiviä näköjään täällä ihan kivasti. Paistinpannu, miksi mä sitä voi ottaa? Tsiikatka mun kättä, vähän magea käsi, joo, ei oo mitään siinä, niin... No, pitää käydä näkään uimassa. Koska mukamas on jotain... Jotain verta meidän kädessä. No, käydään uimassa. Hei, mitä hittoa? Okei, aika erikoinen. Erikoinen efekti. What? No ei siinä sitten mitään. Okei, meillä on täynnä liskoa taskut. Liskotaskuja. Täällä on niitä hiton... rakuune. Ui, hitto, nyt jumittaa. Lataas jotain. No, tässä laittaa tätä musiikki. Otas nää nartsat täältä. Kilpikonnia ja... tommosia. Hui hitto! Lähti hirveä sykkää. Mennä tänne. Katsotaan pääseekö tosta tonne noin. Löytyykö sen mitään? Tää on tämmönen pritke. Mä vähän luulen, että tää on semmonen paikka, missä ei ole vielä mitään siistiä. Mistä sitä tietää? Joo. Following area not available in this build of the game. Check back soon. Joo. Ei siinä ihmeempi, sit mennään takaisin. Hirveesti lintui. Seuraan tätä rantaviivaa tossa. Voi vitsi! Helppa mei, Jesus. Hei, mitä helkuttiin? Mitä hittoa? What? What? Mitäs nyt tapahtuu? Okidoki. Ihan selkeä. Tää on ihan hyvä. Hyvä tommonen. Juttu, joo. Ei siin. Mennään äkkiä pois, se oli riivattu. Riivattu paikka. Ei, tässä on jukkaplänti. Eiku mitä nää jotain tämmösiä kukkia? Joku kasveja. Kasvimaa, haahaa. Hui hitto, mä katsoin juoksia joku jätkä, mut ei ollutkaan, kun se on tämmönen jydemi.
Tämmönen systeemi. Onpa se hämmästyneen näköinen. Voi vitsi! Onko mulla snacki bare? On mun kolme, hyvä. Hyvä juttu. Kus mun TS mulla? Yhtä. Not so good juttu. No, ehkä me löydetään jotain siistiä. Natso man. Aivan apiite natso man. Mitäs nämä on? No lehtiä. Ui jumakautta, kattokaa mikä sprite. Ai juman tsuikeli. Vähän siisti. Tommosia vähän aikaa näkynytkään. Onks tätä makeeta? Ei oo. No meillä on täällä. Hui hitto, tähän mut tulee joku jätkä täällä. Hui hitto, siellä mut on joku jäbä. Hehehe. Ei mulla kivi sulle. Ei ookaan. Oot semmonen jäbitsi. On se semmonen jäbitsi. Hei moi, onks sun kaverit tää? Hei, mulla on keppi. Keppi löyty. Mä haluaisin tehdä vähän lisää nuolia mulle. Mä haluaisin testaa vähän amputtu tonne. Hei, pysyt sä siellä vähän aikaa? Pysytkö siellä? Eikö pysy siellä? Okei. Okay. Mitä hittoa? Mitä ne tehtiin? Piti pistää keppejä. Ei vitsi, mulla on vaan kaksi sulkaa. Voi perisi, mihinkään se voi syödä sua. Ei mun nyt hui hitto. Vähän sä kiilät. Hullu jätkä! Älä tule kuule, kun jännittää. Onko sun kavereita? Ei oo takana ketään. Hui helkotti! Patski patski. Hajaa pajaa vaan sullekin majaa pajaa. Oh, saan kaatu! And stay down! Missä sun vehkeet on? Joku vienyt ne. Aika törkeet meno. No et sä niitä enää tarvikaan. Ei kai se ei. Joo, nyt te olette tässä veren peitossa. Mä halusin vähän lintuja tappaa. Onks meillä lintuja tää? Mä otan tommosen kepin tosta kyllä. Tuo lisko tuolla noin. Lintu vasta tuo. Täällä näin. Onko täällä lintu? Eikö täällä lentää vaan pää? Eikö pyöri? Ota nää pää mukaan. Mikäs tää pyöri? Hetkinen toinen pää. Kuinka monta päät sillä jätkällä oli? Ei ole mitään päätä eikä häntä tässä jutussa. Hei, siinä on lintu. Hui hitto! Come on, birdie. Birdie, birdie. Siinä lintu. Box. Anna mulle sun sulat. Mä haluan sultakin sulkia. Mihin sä menit? Missä oot? Syödä niin. Aha! Vaatte tämmöstä meininkiä. Jokos mä saisin tehtyä ne. Mitä hitossa niitä tehtiin? Siihen tarvittiin jotain helkuttiin. Otin kepin käteen. Eikö oliko se 5 sulka? Mut mun nyt sinua. Joo. Mitä mä teen? Otan sitä jouskatista. Nyt mennään etsiä joku jäbä. Kokeillaan toimiiko tää. Vedetäs vähän tuolla snacki baari.
olikin puu. Mä oon ihan varma, että kohta kuolla. Ne oli semmosia hyviä marjoja. Kuka suhisee? Taisi olla tuuli vaan. Ei helkutti. Ujuma! Tsikatkaa! There's a dude over there. Sit vai... Mitenkään sinne nyt osutaan? Sneakata se hanuri. Ja hyvä tää Oskari pitää juosta ihan viereen. Oisko tos? Tos! Kuoli saatana! Ei nyt helkutti. Nää toimii! Kunnon snippaus oli. Onko sun kavereita? Okei. Onko pimeä taas? Mä haluan pistää palasiksen. Joo, meillä on kaikki täynnä. Missähän mä nyt oon? Ei usko tsäkää tossa jopa se paikka, mistä ei oo kyllä tässä. Katsotaas vähän tästä näin. Niinku voisiko olla? Olisiko tuolla se, missä flare gun on? Käydään kahtele. Kun se on niinku tommosen metsän vieressä, sit siinä pitäis olla semmonen pieni lätäkkö. Mennään nyt silleen, ettei juosta mihinkään kuolemaan. Ui, hitto tuolta mun mesta. Ei mennä sinne vielä. Oh shit, onks nää hyviä marjoja? Onhan ne. Marjat poskee vaan. Siinäkin oli marja. Nää on kyllä myrkyllis, katka. Joo, no me edetään sinnekin. Huhi, tolle vähän. Me edettiin aika hulluna niitä. Mites me nyt päästään tonne alas? Ei jumma, onkohan se tossa? Käydä kattoo. Muistaakseni olen aika lähellä tota mesta myös. Se oli joku pläntti, varmaan kuin aloe verossa. Shardena. Ei se kyllä täällä ole. Eipä, just täällä. Tuolla pitäisi olla se ruumis jossain. Eli en ole siirtänyt sitä. Tuolko? Tuossa. Flare gun. Ota se gun siitä. Ooh yeah, baby. Kuis paljon paukkuisi. Joo, niin verran. Antaas toi boltosta. Ei meillä ole flare gun. Mitä hittoo? Pitäskö, onks mulla paljon lintuja? Tai noita höyheniä? Yks. Ei se tehdä lisää nuolia. Pitää metsästää lintuja vähän.
Nyt niitä lähti karkuun. Ei juma. Aurinko laskee aika pahasti. Päästäisikö me tosta? Tai voidaan me tehdä tommonen... Joku shelteri tänne näin nopea. Heitä mitä patrolleja. Tehdään tommonen basic shelter. Sen tarvitaan lehtiä, niitä meillä on ihan törkeä määrä. Sitten vähän stikki. Muutama stikin dollar. On taas toi... Oliks mun kirves kädessä? Taas olla. Onko tää semmonen, no tossahan noita tikkupuita. Mut on hyvä olla noita tota baseja joka puolella tätä saarta. Hei, ota ne tikkut helkutti. No varmaan riittää. Ottais vähän lisää, jos mä teen tota tommonen tulijuttu meidän. Voidaan kokkaa vähän. Kaiken näköistä. Yeah. Ei jumaleissa, tuolla jätkä. No kun äkki helkuttiin tää helkutti päivä. Ehehe. Oh yeah. Tää on ihan helvetin hyvä juttu nyt. Ai miten niin on pimeetä? Ei saatana. Seivataan tohon. Ihana juttu. Voi elämä. Vähän tuli pimeät ja kaikki meni mukavasti. Joo, ei siinä. Mitä haluaiskaan nähdä? Ui helvetin jänö, Jussi, kun tulit siihen tolleen. Paljon on säikähtynyt taas. Joo, voitaisiin tätä tähän tää episode. Katsotaan ensi kerran lisää, jatketaan tosta noin. Katsotaan, tuleeko sieltä hirveä jengi myllyttää meitä ihan täysin ja joudutaan vankilaan. Ja tälleen. Alright, hei siinä mitä. Katsotaan next time ja ihmetellään siellä elämää. Alright, moro.